Perkele palla, kato makkarat täällä. Mä en oo vähän käsijälä muita tää. Hyvää juhannusta 2022. Pontti aika in the place to be. Eli Vuorisalossa, Kuopion tulipaikat, jakso numero 12 tai 13 tai jotain sellaista. Mennään hakemaan puuvajalta palikka. Toivottavasti täältä löytyy sellaisia puita, mitä mä oon aatellut, koska mä aion tehdä siitä lautasen. Tossa on yksi, mut onks toi? Tää on hirveen hyvä. Elikkä otettiin kopukka. Eilen oli pääpäivä, tänään on juhannuspäivä. Ja tota, ei mitään ihmeempi. Oltiin Esan kanssa eilen Iivarinsalossa. Siellä oli muutama vakio kävijä. Ja sitten oltiin me. Ja sitten oli yksi tota, vanhempi herrasmies, terveisiä Sepolle. Terveisiä Villelle ja Jennalle myös, jos katsotte. Oli puhetta, että teen tuubia. Voi olla, että vaikka löysitte kanavan, en tiedä. Mutta tää on niin sanottu melonta, satama, käkikukku. Kävin tuossa uimassa. On niin mukava tämä ranta tässä. Joo, tota, tämmönen chetti. Tää on kiva tää kopukka, kun tässä on näitä kiinnityspisteitä, niin mulla on tuolla keulassa tuo varsinainen kiinnitys ja mä tein tommosen hirveen näköisen virityksen tuohon ja se on hyvä ja siellä näköjään kajakoidaan juuri. Mitäpä tässä, ei tässä oikeastaan muita puitteita olekaan kuin toi. Klapivaja ja sitten toi ite laavu. Tää on tämmönen mun mielestä hyvä paikka käydä uimassa. Tähän paistaa arska kivasti tuolta koko päivän oikeastaan. Ja vähän samassa suunnassa kuin meidän takapiha. Siihenkin paistaa arska ja sen takia oli kiva käydä tänään uimassa. Sitten mä rupean paistamaan mun paistipihvejä ja tälleen tehdään nyt kuitenkin tästä tämä syömäalusta. Simppelitoimenpide. Tässä on vielä tommonen valmis mukava halkeema, niin tosta me syödään. Se on kliininen. Ei kun mähän kerroin tän muuten jo yhden kerran, mutta mä kerroin sen uudestaan. Tän voi tehdä sit vielä tälleen hienommin. Jos menee. Siellä on varmaan muutama oksa välissä. Nyt se ei ole enää hygieninen, kun se tippui maahan. 5 sekunnin sääntö, tosta se johtui, että se oli pikkusen hanakka. No niin, ei muuta kuin syömään paistipiffiä ja silleen. Sanotaan vielä kerran, että hyvää juhannusta ja silleen. Ja katsotaan kohta vaikka yläilmoista tämä vielä. No niin. Inkinen sanoi yhdellä tuossa videollansa, että sille tuli into hankkia tämmönen punakahva, kun se näki, että mulla on tämmönen. Niin tässä se nyt on ja tässä se on se käyttötarkoitus, mihin mulla se on. Ruokailuvälineenä enemmälti. Ihan hyvä yleispuukko.
Mut en mä tällä uskalla mitään klapeja hakata. Nyt ei oo pippuria paistipihveille, mutta... suolaaminenkin toimii ihan hyvin.